porrasjäsentäjä päivää. Anteeksi kun on myöhässä. Joo, ei mitään. Hyvin ollut aikaa. Nämä kiviportaat pitäisi saada pois tästä tosiaan. Ja sitten mä oon miettinyt jotain semmoista kestopuuporrasta ja tämmöstä. Ja mä oon tonne tietokoneelle hommannut muutaman mallinkin tästä. Itsekö ajattelit purkaa nämä, että sulla on näköjään tuo koneet tossa jo hommattuna? Siis mulla ei ole minkäänlaista kokemusta tollasesta koneesta, että mä oon hommannut sen vaan nyt. Mä voisin vaikka sulle tuohon alkuun näyttää vähän mallia. Että... Niin, no tästähän se lähtee.